No niin. Mikrofoni hävis matkalla. Se on varmaan jossakin. Toivotaan, että löytyy eikä ajettu sen päältä. Mettää päin ajaessa. Yritän säädellä tässä Apukoskin kanssa näitä ajosysteemeitä kuntoon. Okay. On vähän se, pitää vielä vähän moottorin kierroksia säätää siinä ja pumpun ja moottorin virta-arvot on varmaan vähän se hakusessa. On vähän tämmönen niinku vähän hyppivä tää kone. Ei saa kaikkea tehoa irti, mutta sitten välillä taas meinaa ylämäkeen hyytyä. Mut nyt ajetaan talla pohjassa, vähän moottoria äänessä kuulee, että kone tekee töitä. Katsotaan miten se menee ton kukkula yli. Aika kovasti tekee töitä. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. D Timperjacki. Ei Timperjacki, kun DR. Timperitekniikkaa, mutta nimettynä uudelleen Joni Peuraksi. Tää on jo uudempaa mallia, pitää kurkata kohta tuosta tyyppikilvestä, että kuinka uusi kone tää on. Ei se tekniikka niin hirveän nopeasti muutu näissä vehkeissä, että kun kone on 10 vuotta nuorempi, niin kokarit muuttuu. Mutta välttämättä tekniikka ei ihan kauheasti. Antureitahan näihin tulee aina lisää ja kaikkea sellaista. Mutta ei kun se on tuolla toisella puolta kiinni. Ei oo täältä kiinni. Missä se on kiinni? No. Missä se on? Vielä uudemmissa koneissa tämä aukeisi helpommin ainakin. Niissä ei oo se karamoita. Mutta semmosia ei oo minulla vielä ihan joka päivä tullut vastaan. Mikä siellä ottaa kiinni? Kai se on tuo toisen puolen salpa. Onpa ärsyttävää. Pitää vähentää tehoa mitä se ottaa koneelta, mutta sit siinä käy sillä ettei se mene tasaisella enää. Ei Harri. Kauhea mekkala. Osaat sä puhuakin? Koneena täällä on. Siinä on ensinnäkin EKU. Eli kone on väyläohjattu. Tai meidän kannalta niin kierroksia ja muuta pyydetään väylästä. Mutta siellä on jakajapumppu. Eli ei ole vielä common raili, mutta ovat kuitenkin tuon EKUn laittaneet. Että siinä mielessä aika hauska välimuoto. No, siellä se tekniikka kehittyy. Mitä? Joo. Lämpötilamittari. Se onkin hyvä. Me nähdään siitä kuinka paljon lämpötila. Tää näyttää 77 astetta. Analoginen mittari näyttää 80 astetta. Kuulostaa ihan järkevältä. Pääseeköhän tää tonne lumiseen mettään, kun se ei oo oikein ketjuja tässä vehkeessä. Kyllä se ketju jo kaipais, mutta siinä ainakin jotenkin menee. Mikäs tässä? On tässä yhdessä renkaassa ketjut kuitenkin. Mikäs ongelma tässä? Oho. Sen verran sutiin, että pistää lukot päälle. Kokeillaan nyt. Toimiiko meidän lukot? Toimii. Mutta hirveästi. Ai sitten lukot poiskaan näin. Heti kun vaan saa, niin ei rikota mitään. Mutta mihinkäs ne jäljet menee, mihin meidän piti? Niin tonne kyllä. Minun mielestä jäljet menee tänne. En kyllä hirveästi näe täältä. Jalanjälkeä meidän pitäisi seurata. Tänne menee yhdet jäljet. Ihmisen jälkiä on. No, olikohan täällä sellainen vanha olosta? Joo, sen nimi oli TMC-järjestelmä. Tässähän oli entuudestaan se TMC, eli se Timperjackin ja DR:n oma ohjausjärjestelmä, joka hoitaa kaikkia. Ja täällä ei ole enää mitään vanhempien koneiden IPSIN-laatikkoja ollut pitkään aikaa, vaan ne on tosiaan se TMC hoitanut kaikkea. Ja
se iso TMC. Itse asiassa tässä oli ihan jo PCkin jo kiinni tuossa. Eihän se PC nyt sinänsä konetta ohjaa, karttaohjelmien muuta ja ajokoneesta on kyse, niin se ei mikään niin kuin välttämättömyys ole. Mutta on kuitenkin ohjannut kaikkea, että koneen pikahan oli se perinteinen mitä näissä on, että TMC takkua. Siinä vaiheessa kun joku boksi alkaa käymään vanhaksi, niin se ei aina käynnisty. Joku boksi ei käynnisty, niin ei konekaan liiku mihinkään. Kuulemma oli tuurissansa ihan se, että saiko lavetilta ajasta alas tähän ajettaessa. Minä kun kävin mettässä katsomassa, niin kone ei silloin liikkunut mihinkään lavetilta, kun se tähän tuli, niin kyllä se silloin liikkuu. Noin 50-50. Mutta nyt se liikkuu. Mä en tiedä mihin sulta meidän pitäisi mennä. Tonne, eteenpäin. Niin, meneekö siitä uraa eteenpäin? Kai sitä menee ura. Alkaa vähän pilkottaa oranssia metsuritakkia. Sitä kohta. On vaikea tämmönen rinnepaikka, kun ei ole niitä ketjuja, niin kyllä meinaa vähän niinku valua tonne alarinteen puolelle. Niinköhän me päästä. Nää ei oo mitään tasaisimpia maastoja. Minä alan valua. Sinäkin ajat alas valumaan. Noniin. Omamme taas. Mistä tosta päästä? Ei mitään. Niin hillittömiä kiviä siellä. Että... Ei mitään. Voi olla, että tuosta kivestä ei kyllä nyt ylitse mennä. Ei. Ei tiedä mihin mennä. Ajellaan vaan. Tuosta Hauskaahan se tämäkin. laitoit sen tohon. Mikä? Näytön. Se on ihan hyvä paikka. Kahvat ja näyttö otettiin hyttiin. Sovitettiin siihen oma kahva. Täällä puolella myöskin kahva ja sitten runko-ohjausvipu. Ja sitten vanhan PC:n tilalle. PC oli, se oli muuten oikealla kädellä kiinni. Tuolla on hirmuinen rauta, mistä se tuli tähän näin. Tuossa oli, niin otettiin se pois. Sitä ei kuulemma tarvita, kun ei siinä mitään ohjelmia muutenkaan ollut. Sitten tuonne hytin alle laitettiin sinne tuli yksi boksi, joka ohjaa kaikkia niitä ajon hydrostaattia, pumppua, moottoria, jarruja, runkolukkoa, lukkoja, pyörälukkoja, differenttilukkoja, mitä ne onkaan, akselilukkoja ja nopea ja hidas vaihe tietenkin. Eli kaikki ne toiminnot, mitä on TMCn kautta ollut, niin ne vedettiin uusiksi. Kyllähän tähän jää semmoisia toimintoja, mitkä ei TMCn kautta vanhassa mennyt. Esimerkiksi seisontajarru. Se on hyvä asia, että siihen ei tarvinnut koskea. Aika turvallisuuskriittinen ominaisuus. Ja esimerkiksi nuo portaat, kun noustaan tänne, niin portaat on ihan tuossa katkaisijalla. Portaat alas, portaat ylös. No, portaissa on anturi, joka tunnistaa, että milloin ne on yläasennossa, niin se meillä on johdotettu, että koneella ei vahingossa pysty ajamaan mettässä portaat alhaalla, että ne muistetaan nostaa ylös. Moottori ei myöskään suostu käynnistymään, jollei ovi ole kiinni. Ovikytkin on tässä ja se ei kierrä TMCn kautta. Nämähän on meille kivoja asioita. Siis kaikki koneethan pitää turvallisia olla, mutta jos mitä uudempi kone, niin sitä hienompia turvallisuuksia siihen tietenkin on tehty, niin kyllähän meidän pitää siinä vaiheessa, kun järjestelmän päivittää, niin ottaa oikeasti niin kuin yrittää tehdä semmoinen, mitä se alun perinkin on ollut, mahdollisimman pitkälle mukainen sitä. Ja se on mahtava asia, että tämmöiset turvallisuuskriittiset ominaisuudet ei ole mennyt sen vanhan ohjausjärjestelmän kautta. Siinäkin mielessä se on hieno asia, että jos ohjausjärjestelmä halvaantuu, niin ne turvaominaisuudet edelleen toimii. Ja siinä oli semmoinen joidenkin vuosien pätkä siinä Timberjackin aikana, jolloin esimerkiksi moottorin sammutussolenoidi, sitä ohjattiin TMC-järjestelmän kautta. Sepä onkin hauskaa, että jos järjestelmä on tiltannut, niin moottori ei ole saanut sammumaan. Tässä on tosiaan tuo oma eku, joka hoitaa tuota konetta ja sitä kautta, jos virrat katkee, niin moottorikin katkee. Se riittää meille. Väylästä ohjattu kone tosiaan. No tää kun on jakaja mekaaniseen pumpulla vielä tää kone, niin sieltä ei polttoaineen kulutusta saa väylästä, mutta melkein kaikki muut saa. Öljynpaineet, lämpötila ihan niin kuin asteen tarkkuudella tulee. Kierrosukuja ohjataan väylän kautta, vikakoodit luetaan sieltä. Se on kiva ominaisuus. Eli tismalleen samanlainen ohjattava kone, väylän kautta ohjattava kone kuin nykyaikaisetkin dieselmoottorit. Samat protokollat toimii tässäkin. Se niin sanottu talvisotaprotokolla, eli J1939. Siihen ollaan tosiaan penkin alla kytki ohjausjärjestelmän väylän samaan ton moottorin kanssa, niin pystyy sitä moottoria käskyttämään. Eli näytön kautta säädetään sitten kierrokset, tyhjäkäyntikierrokset, ajokierrokset ja sitten työskentelykierrokset.
helpompi on tulla alaspäin sitten kuorman kanssa etuperin. Kurvaako se tonne vasemmalle tuo perä? Joo. Toivotaan, että se kääntyy sinne. Tää meinaa luistaa sivusuunnassa aika. Kunhan ei koneeseen tuu runkovaurio. Joo. Mikä tää kulkee? Siinä mitään. Nyt lähdetään menemään tonne toisen suuntaan, niin sanotaan.